Hei sinä, nainen, joka katsot peiliin ja näet potentiaalia parempaan elämään. Ootko valmis muutokseen, joka ei muuta pelkkää sun ulkonäköä, vaan koko sun elämän? Jos oot kamppaillut painonhallinnan, ulkonäön tai yleisen hyvinvoinnin kanssa, oot tullut nyt oikeaan paikkaan. Tiedän, että kiireinen työ, perhe-elämä tai iän karttuminen tekee muutoksesta äärettömän vaikeaa. Ollaan tiimin kanssa otettu vuosien varrella tuhansia ja tuhansia naisia polttamaan fiksummin rasvaa, tekemään pysyviä elämäntapamuutoksia ja rakentamaan sporttisempaa luukkia. Tästä seuraa, että löydät tien takaisin terveyteen ja itsevarmuuteen, ilman äärimmäisiä diettejä ja loputtomia treenitunteja. Kuvittele hetkeksi. Herät aamulla, täynnä energiaa ja hymysuoja. Vedät sun lempifarkut päälle ja ne istuu paremmin kuin vuosiin. Töissä työkaveritkin huomaa muutoksen. Oot kiinteämpi, sporttisempi ja itsevarmempi kuin koskaan. Selkeästi jotain muutosta tapahtunut, eikö se ole superta? Tiedän myös sen, kuinka vaikeaa se ensimmäisen askeleen ottaminen on. Oot mahdollisesti jo yrittänyt kaikenlaisia ketodiettejä, pätkäpaastoa, vesipaastoa ja karppaamista. Oot ehkä yrittänyt useamman kerran polttaa rasvaa ja laihduttaa, ja pysyvä muutos tuntuu karttavan sua. Mut tuntuu, että jokainen yritys on epäonnistunut ja on palannut vanhoihin toimintamalleihin. Jos joskus tuloksia on tullutkin, palat aina lähtöpisteeseen ja usein korkojen kerran. Oot voinut palkata personal trainerinkin jopa, mutta saanut pelkästään yleispäteviä neuvoja, jotka ei sovi just sun tilanteeseen. Tästä seuraa karvas pettymys ja ehkä jopa tunne epäonnistumisesta. Totuus on kuitenkin se, että suurin osa laihdutusohjelmista epäonnistuu, koska ne ei ota just sun henkilökohtaista tilannetta huomioon eikä tue sua tarpeeksi matkan varrella. Tästä voi seuraa kysymys, onko muutos edes mahdollista? Tähän on vain yksi vastaus. Kyllä on. Otetaan esimerkiksi yksi meidän asiakastarinoista, vapaasti lainaten. 10 viikkoa takana, 5,2 kiloa kevyempi, yhteensä 29 senttiä lähtenyt, josta 12 senttiä on vyötäröltä. Juuri siitä vyötäröltä, jossa työtä yhä riittää ja johon se rasva yleensä kertyykin. Silti viimeiset 2 viikkoa ollaan syöty rennommalla otteella, ilman punnitsemista, ai että kun tuntuu hyvältä. Ihan mahtava valmennus, selkeät ja helpot ohjeet, jossa ei tarvii itteensä näännyttää. Kuulostaako tää joltain semmoselta, mitä sä voisit kokeilla? Hänkin oli vuosia yrittänyt pudottaa painoaan tulokset. Jokin asia elämässä pilasi tavoitteisiin pääsemisen. Kun hän aloitti meillä henkilökohtaisen etävalmennuksen, epäilyksiä riitti ja syystäkin. Mut kun me räätälöitiin tämä paketti hänen hektiseen elämään sopivaksi, hän alkoi huomaamaan, että pienilläkin muutoksilla voi olla suuri vaikutus. Nämä muutokset ei näy pelkästään vaakalukemissa. Peilissä, unessa, makuhuoneessa, ihan kaikissa osa-alueissa. Tämä henkilökohtainen etävalmennus ei ole pelkkä keksitty ohjelma, vaan meidän yhteinen kumppanuus matkalla kohti sun parempaa tulevaisuutta ja terveyttä. Tämä ei ole myöskään geneerinen yhden koon paketti, joka sopii kaikille. Tämä on räätälöity just sun koko elämäntilannetta ajatellen. Kun liityt henkilökohtaiseen etävalmennukseen, saat muun muassa henkilökohtaisen treenivalmennuksen, joka ottaa huomioon sun arjen ja sopeutuu sen mukaan. Räätälöidy ravinto-ohjelman, joka tukee sun tavoitteita ja sopii sun makuun. Jatkuva yhteyden sun valmentajaan, joka tulee motivoimaan ja tukee sua matkalla kohti tulevaisuutta. Viikoittaiset check-in keskustelut valmentajan kanssa, jossa seurataan sun edistymistä ja mahdollisia haasteita. Tuut saamaan myös pääsyn meidän VIP-yhteisöön, jossa voit jakaa sun kokemuksia muiden valmennettavien kanssa ja saada vertaistukea. Sä et jää paini näiden asioiden kanssa yksin. Saat tukea jokaisella askeleella kohti sun tulevaisuutta. Etävalmennus alkaa perusteellisella kartoituksella. Käydään läpi sun nykytilanne, terveyshistoria, tavoitteet ja mahdolliset rajoitteet. Tehdään sulle yksilöllinen, sulle sopiva harjoitusohjelma, jonka tarkoituksena on optimoida sun kehitys ja varmistaa se. Tehdään just sulle suunniteltu ravitsemusstrategia, joka varmistaa muutoksen pysyvyyttä. Säädetään kokonaiskuormitusta ja varmistetaan yksilöllisesti, että sä palaudut ja kehittyminen tapahtuu sovussa muun elämän kanssa. Saat suoran yhteyden sun henkilökohtaiseen valmentajaan, viikoittaiset check-init ja kätevän yhteyden mobiiliaplikaation kautta. Saat myös mahdollisuuden käyttää apunas meidän moniammatillista tiimiä. Meillä on ravitsemusterapeuttia, fyssaria ja muita liikunta-alan ammattilaisia. Jokainen viikko tuo mukanaan uusia haasteita, mutta myös uusia voittoja. Sun henkilökohtainen valmentaja tulee olemaan mukana tukemassa ja motivoimassa ylä- ja alamäissä. Miksi just tää valmennus sopii sulle, kun kaikki muut on pettänyt sun luottamuksen?
Ensinnäkin tässä on henkilökohtainen aspekti. Tämä räätälöity just sun tilanteeseen sopivaksi. Kokonaisvaltaisuus. Me ei pelkästään keskitytä treeniin ja ruokapalioon. Me keskitytään kokonaisvaltaisesti elämäntapamuutoksiin ja elämänhallintaan. Lähti se sitten unesta, stressinhallinnasta tai palautumisesta. Tässä on jatkuva tuki. Sä et tuu ikinä olemaan yksin tällä matkalla. Sulla on mukana sun valmentaja, meidän moniosaava tiimi ja VIP-yhteisö, jossa jatkuvasti pystyt jakamaan sun kokemuksia ja saada vertaistukea. Tämä ohjelma mukautuu sun mukaan, ei toistepäin. Me tehdään kaikki myös tieteeseen perustuen. Me seurataan uusimpia tieteen teknologioita ja löydöksiä ja räätälöidään nämä sun ohjelman mukaan. Tässä ei ole nyt kyse mistään pikadietistä tai 30 päivän muutoksesta. Tässä on aidosti oikeasti kyseessä elämäntapamuutos, joka tulee olemaan pitkäjänteistä ja tukee sun parempaa, onnellisempaa tulevaisuutta. Nyt varmaan herää kysymys esille, onko nyt oikea aika tehdä se muutos? Tähän on olemassa vain yksi oikea vastaus, ehdottomasti. Jokainen päivä, kun sä käytät odotteluun ja pohtimiseen, se on päivä pois sun paremmasta tulevaisuudesta. Mieti, missä pisteessä voisit olla 6 kuukauden päästä, jos aloitat jo tänään. Me ollaan valmiit ottaa se ensimmäinen askel sun kanssa kohti parempaa tulevaisuutta. Muistetaan kuitenkin tää. Me ei oteta tähän joukkoon mukaan ihan ketä tahansa. Me etsitään aidosti oikeasti motivoituneita naisia, ketkä on valmiita tekemään töitä muutoksen eteen. Jos etit pikadiettejä tai ketotaikatemppui, et tuu löytää niitä meillä. Jos sä oot aidosti oikeesti motivoitunut tekemään muutoksen, me ollaan valmiita seuraamaan jokaisella askeleella kohti parempaa tulevaisuutta. Paljon on tullut asiaa, kerran taas vielä. Sä oot täysin sulle räätälöidyn kokonaisuuden. Me tehdään sulle ravitsemussuunnitelma, joka tulee maistuu hyvältä ja tukemaan tätä muutosta sun elämässä. Tuut myös saamaan treenisuunnitelman, jonka tarkoituksena on mukautua sun elämän mukaan, eikä toistepäin. Tuut saamaan jatkuvan yhteyden sun henkilökohtaiseen valmentajaan, viikoittaiset check-init ja myös pääsyn meidän VIP-yhteisöön, jossa voit jakaa sun kokemuksia ja saada vertaistukea. Me varmistetaan, että sä et näänny treeniä, palaudut ja voit hyvin. Täysi pääsy meidän VIP Mastermind-materiaalikirjastoon on aina sun käytettävissä. Ja mikä parasta? 100% tulostaku. Nyt on sit aika tehdä tärkeä päätös. Ootsä valmis jatkamaan tällä samalla tiellä, joka on johtanut just tähän pisteeseen? Vai alatko olla kypsä ottamaan ensimmäisen askeleen kohti parempaa, itsevarmempaa, terveempää versiota sinusta? Klikkaa rohkeasti alla näkyvää nappia ja täytä hakemus henkilökohtaiseen etävalmennukseen. Muista kuitenkin se, että paikkoja on rajoitetusti jäljellä, ja ne täytetään saapumisjärjestyksessä ja vastausten perusteella. Nyt on aika toimia.